No niin. Nyt kun tää mun Soravasara luovutti, niin nyt on sitten aika uudelle pyöräprojektille. Eli mun vanhalle Trek Rig 2011 Single Speed maastopyörälle, josta nyt olisi tarkoitus tehdä Soravasaran seuraaja. Tässä näkyy, niin työtä on vähän jo aloitettu tästä Soravasaran osien purkamisessa. Tarkoitus olisi hyväksi käyttää muutamat komponentit, mitä tuossa nyt pystyy käyttämään. Uusia osia meni tilaukseen jonkun verran, muun muassa uudet kahvat. Tulee todennäköisesti 1x10 voimansiirtoja. Sitten uusi takavaihtaja, takavaihtajan korvake, mitä tässä rigissä ei tietenkään single speedin ollut aikaisemmin. Saa nähdä mitä se toimii, toivottavasti se toimii hyvin. Tässä rigin rungossa on ollut pieni ongelmia noiden vaakadropouttien kanssa aikaisemmin, että katsotaan nyt miten tässä sitten kaiken kaikkiaan tulee käymään. Että joutuuko tässä ostaa kaverilta sitten sen Spessun sisälinrungon, mistä sitten yrittää tehdä kaikilla tähän ostetuilla komponenteilla vastaavanlaisen Monster Crosserin. Mut joo, uudet nakit tulee ja uudet kiekot, tai no uudet käytetyt kiekot, koska nämä nyt on tietysti nämä single speed kiekot. Etukiekko nyt varmaan menisi tollasena, mutta on se mukava, että on samaa paria sitten. Satula ja ohjaustanko tuli tuolta Soravasarasta. Sitten jarrut tuli Soravasarasta. No, Avidin PB7, mitkä oli ihan ok jarrut. Keula on vielä vähän auki, että huoletaanko me tämän Rigin alkuperäisen Fox R32 keulan vai tuleeko kaverilta sen vanha 29 keula. Katsotaan miten lähtee sujumaan. Haettu uudet kiekot tai uudet käytetyt kiekot kaverilta, myy mulle hyvää hintaa. Näihin pitäisi saada nyt sitten kamat kiinni ja katsoa sitten, että miten toimii tuossa rigissä vaihteet loppujen lopuksi. Pesun aika. Keulahuollosta, vahempi olkaverenhuollosta totta kai. Siskon pyörästä omat vanhat kammet takaisin.
No niin, nyt on seuraava saran seuraaja valmis. Ihan itse ihraisin sormin kasailin tän. Kaikki kohdat tuli tehty itse tällä kertaa, paitsi toi keulahuolto, mikä tietysti tuli ammattilaisen tekemänä sitten Lahden polkuperähuollosta. En siinä en itteeni luottaisi, vaikka kuinka katsoisin YouTubesta ohjeita ja kyselisin kavereita keskusteluryhmästä apua. Iso kiitos kavereille myös, koska olivat kärsivällisiä, jaksavat jeesata näiden maatiekahvojen asennuksen kanssa. En ole ikinä aikaisemmin asentanut muisia ohjereiden ja muiden systeemien kanssa. Oli kyllä vähän sellaista arvailua näin ekalla kertaa. YouTubessa oli onneksi hyviä ohjeita, niin sujui suhteellisen mutkittomasti. Mut joo, pyörä onnistui upeasti. Tuli just sellainen kuin mä ajattelin. Ja pienet öljyvärilisät, mitä oli ketarissa jo, niin sopii tähän aika hyvin munkin mielestä. Tähän tuli vielä lisänä nyt tää 38 piikkinen NV-ratas, mikä tarjoilee aika hyvät välitykset tonne soratteille, mitä mä kävin tätä reilun 10 kilsaa testaamassa. Skinwall renkaat, mun mielestä täydelliset tähän pakettiin. Tuntui hyviltä soratiellä. Aika kevyt ajaa ja tää pyörä on itsessään yllättävän kevyt. Alumiinirungo ja kevyen keulan takia. Tää on jopa varmaan kevyempi kuin toi mun niin sanottu maantiepyörä. Ei tässä. Nyt on viikonloppuna tulossa kavereitten kanssa Evo-reissu. Sinne lähdetään vähän pidemmälle matkalle. Otan tän nyt sitten alle ja pakkaan tähän kamat tosta ja katson, että miten toi perä kestää. Täytyy ottaa kaikki työkalut mukaan, niin voi sitten siellä tien päällä fiksailla. Toivottavasti ei pääty samalla lailla ulkorenkaan tuhoutumiseen kuin edellinen Evo-reissu mun osalta. Ei siinä, toivottavasti tykkäsitte videosta ja palaatte taas ensi kerralla uuden videon pariin sitten. Ei saatana. Mä kyllä taas mokasin jotain.